tästäkin autosta löytää kulumia. Paskempi puoli. Ne punaisia ei. Direktööri töissä. Saattaa tuohon keskelle. Tää oli mun idea. Tullaan. Pipa! Poliisi tulee! Tappaa Illiken akusedän! Vittu kun vilkut. Nauru! Hyppääkö sekin? No brrrr. Hyppäs. Tulit kuvaan perkele. Kierrä kamera. Niin on. Älä tuu uudestaan vielä kamera. Zoomi päälle. Onko kamera päällä? Jätkillä on vittu filmit pyörii täällä. Filmi päällä! Mahtavaa. Genere pahtruullassa. Moikka äiti! Tää menee telkkariin. MTVlle vai neloselle? Yle. Ei me Yleltä vittu. MTV. Kolmonen. Mahtavaa. Kyllä tää tulee pikku kakkosen jälkeen. Pikku kakkosen posti. Maassa kuulemma plussaa, ja teidolle pitää olla lipevää. Niiden treffit enkä tiedä ikää enkä nimeä. Sen lisäks mä tyttöi Vantaalle hoidan. Ja kun naiset soittaa ja kysyy mikä nimeä, niin mitä tulee puhelimeen? Anna sen soida, sano next. Hoidolle moidoa, mulla tapa pitää entiset hoitolla ja usu, mutta buksi on vaikea tapa pitäisi aiheet kuunnella, suudella ja halata, tunnelma palata. Pikku tunnella mut tunnetaan, et puhuu nummet ja lammeet. Ja isku repliikit iskee ku salamaa, metronomi jää koukkuun kun rapala.